Johtokunta on perkele antanut sellaiset työkalut, millä ei mitään tekemistä tämän sarjatason kanssa. Täyttä paskaa. Jokaisen ikäluokan Tampereelta 2 lahjattomita junioria on saatana ohjattu tähän porukkaan. Taktiikoita kaikkia olisi puolustussysteemiä, mitä tahansa, mutta missään vaiheessa ei ole ainoatakaan ihmistä, joka pystyy niitä järkevästi toteuttaa. Jotakin piirrät taululle, niin se on ihan täysin varma, että se tehdään täysin väärinpäin. Harjoittelu, kaikki menee hukkaan. Kaikki menee hukkaan. Saatana kroketin pelaajia perkele on kasattu läjä ja pistetty pukuhuoneeseen, annettu paperit ja piirrät siitä, tee siitä. Arvakkaa vituttaako takki on täysin tyhjä koko kauden jälkeen. Mä oon tullut tähän kaupunkiin voittaa mestaruutta, perkele! Ja jätkät on täysin perseestä. Ei oo halua, ei sitouduta. Ollaan pois, miten sattuu. Täysin perseestä. Ei oo vaihtoehtoja. Mitä tässä teet? Pääsikö ykkösketjuun? Missä? Vielä, löytyykö luottoa? Jos keskustellaan, niin peliaika tulee supistuu ensi kaudella olennaisesti. Kiitos. Siinä tunnistaa.